Elä pidempään ja paremmin. 4 kulmakiveä ikäihmisen terveyteen. Ikääntyminen ei tarkoita luopumista. Se voi olla elämän täyteisin ja rikkain vaihe. Terveydestä huolehtiminen on tärkeämpää kuin koskaan, ja se voi olla yllättävän helppoa. Tässä 4 keskeistä kohtaa, jotka tukevat hyvinvointia ja elämänlaatua ikääntyessä. 1. Liike on lääke. Liikkuminen pitää kehon ja mielen virkeänä. Kevyet kävelyt, venyttely, tanssi tai vesiliikunta. Tärkeintä on pysyä liikkeessä. Säännöllinen liikunta ehkäisee sydänsairauksia, parantaa tasapainoa ja kohottaa mielialaa. Ikä ei ole este, vaan motivaattori. 2. Älykäs ruokavalio. Hyvä ravinto on avain kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin. Runsaasti vihanneksia, hedelmiä, täysjyvätuotteita, kevyitä proteiineja ja paljon vettä. Tämä yhdistelmä tekee ihmeitä keholle. Suolan, sokerin ja rasvojen vähentäminen tukee sydämen ja aivojen terveyttä. Värikäs lautanen on paras ystäväsi. Klinei aktiivinen mieli, onnellinen sydän. Mielen hyvinvointi on yhtä tärkeää kuin fyysinen terveys. Lukeminen, pelit, uusien asioiden oppiminen ja sosiaalinen kanssakäyminen pitävät ajatukset virkeinä. Yhteys toisiin ihmisiin vähentää yksinäisyyttä ja suojaa muistisairauksilta. Jaa hetkiä ja tarinoita, ne rikastuttavat elämää. 4. Ennaltaehkäisy on avain. Säännölliset lääkärikäynnit ja kehon kuuntelu voivat ehkäistä monia sairauksia. Pienet toimet tänään voivat estää suuret ongelmat huomenna. Terveys ei ole vain sairauden puuttumista, se on hyvän olon läsnäoloa.